Okei, seuraava kappale ainakin on Kurkku. Ja kappale on nimeltään Paskaa. Alkuperäinen esittäjä on Lama. Mutta mä oon vähän päivittänyt niitä sanoja vähän ajan henkeä. Ei tää oo mikään raiskaus, tää on kunniaosoitus. Satu häistää! Näit sä eilen telkkarista, kun Timo Soini morjesti neekeriä! Oot sä kuullut, että Teuvo Hakkarainen on riehunut kännissä? Annassa luki Jenni Vartiaisesta, se on kuulemma raskaana! Voi kauhistus! Palefaceilla oli lenkkarit presidentin lennassa! Mä kuulin yötä tutulta, että Mika Myllylä on impannut!